Heippa hei. Nyt me tehdään tämmönen pieni tunteiden vapautusharjoitus. Se tuntuu aluksi vähän hassulta, varmaan sit saa koskaan tehnyt, mutta katsotaanpas. Eli istu siinä tuolilla tai missä sä istutkaan, niin jalat tukevasti maata vasten ja rentouta itsesi kokonaan niin, että sun pää ja niska ja kädet ja jalat ja maha ja selkä on täysin hyvässä ryhdissä ja rentoutuneena. Tämä on tarkoitettu, että jos sulla on pelkoa tai jotain semmoista ahdistusta, niin sä voit päästä ne irti, niin sä vapaudut niistä. Sun pitää kyllä harjoitella päivittäin tätä harjoitusta, että sä saat tuloksia. Eli on tarkoitus päästää irti siitä tunteesta. Päästää irti, päästää se pois. Ei vastustaa sitä. Jos sä vastustat sitä tunnetta, etkä käsittele sitä, niin se vaan voimistuu. Ja sulla on vaan mieli. Se mieli ei voi vahingoittaa, eikä se voi uhata mitenkään sua. Se on vaan tunne. Sitten tulee ikään kuin äiti. Tulee ikään kuin äiti, jonka käsiin sä voit luottaa kaiken. Päästät irti. Vedät kaiken huolen, kaikki huolet ja muut. Kaikki asiat sä voit vaan työntää sinne äidin hartioille. Sä voit luottaa kaiken sinne. Ja sit sä rentoudut. Sä oot päästänyt irti kaikesta siitä ikävästä ja turhasta huolehtimisesta ja muusta. Sä tunnet sen siellä, sulla on ikään kuin kupla sun ympärillä, vaaleanvihreä kupla, joka säteilee valoa joka paikkaan. Sun pää on täynnä sitä kirkasta valoa ja samalla rentoutumista. Sun jalat on täynnä sitä valoa ja sitä rentoutumista. Sun jalat on täynnä sitä ja sun kädet on täynnä sitä rentoutumista ja sitä ihanaa, kirkasta, vaaleanvihreitä valoa. Sun jalat ja jalkapohjat on täynnä sitä. Sun koko keho on täynnä sitä mahtavan, ihanaa, kirkasta, parantavaa. Sä voit päästää kaikesta irti. Muista, että sulla on siellä se äiti, ikään kuin äiti, jonka sä voit kaikki poistaa, ikävät jutut poistaa pois. Ja sit sä menet takaisin siihen rentoutumisen tilaan. Hengitä rauhallisesti. Syvään muutama kerta. Ihana, kun tuntuu mukavalta. Ja sit mulla on tässä tämmönen, mä aina lopetan nää, otan jonkun öljyn, mikä musta tuntuu, että mä tarviin sitä öljyä. Musta tuntuu, että mä todellakin niin kuin oikein janoon tätä öljyä. Ja nyt se on tällä kertaa tää sitruunaöljy. Näin laitetaan sitä sormeen ja laitan tuohon ranteelle sitä. Ja sitten tuoksuttelen sitä loppuillan. Ja tätä harjoitusta on kyllä hyvä tehdä. Tätä harjoitusta on aluksi hyvä tehdä useamman kerran päivässä, kunnes sitä tulee ihan rutiini ja sitten sä huomaat sen voiman. Mukavaa päivää sulle. Heippa!